on aika kaunista, että yhdessä kannetaan risti takaisin. Ja on aika jännääkin saada osallistua vähän niin kuin pyhiinvaellus, tämmönen urbaani pyhiinvaellus. When I am weak, you stand by me when all the others leave. Se, mitä meidän puolesta on tehty Jeesuksen taholta, niin Jeesuksen Kristuksen taholta, niin se on kuitenkin niin paljon enemmän kuin 15 kilometriä kevätpäivänä. Ainutlaatuinen mahdollisuus saada olla mukana tässä. Tuntuu, että aivan ehdottomasti tähän täytyy päästä mukaan. Tämä on kunniatehtävä. Mä ensin vähän varoin, kun mä ajattelin, että varoin ottamasta kädestäkin kiinni, kun ajattelin, että jos mä sitten jotenkin painan ja roikun mukana. Mutta sitten ehkä sanoin, että ei, että tuntuu hyvältä. Joo. Pidä vaan. Tämä on hyvä näin. Tätä on saatu yhdessä kantaa. Me ollaan avaamassa uutta kirkkoa Helsinkiin ja mä haluan tukea sitä omalla panoksellani, olisi sitten vaikka ristin kantamista. Plus, että suomalainen luonto on 4 aikaa aamulla aika kaunis. Kaikkihan alkoi sieltä viime viikon perjantaina Turun tuomiokirkon portailta sinne 18.00. Ja aika pitkään sitä saatiin kyllä tänne kantaa, että yllättävän pitkä tämä matka on niin kuin kävellen tulla tuon ristin kanssa. Että se on hienoa, että tuolla odottaa nyt semmoinen 30 ihmistä, jotka pääsee tämän viimeisen 3 kilometriä kantamaan ristiä ja saattelemaan tämän viimeisen etapin, että risti pääsee takaisin kotiin. Ihan kaikista liikuttavia hetki tulee siinä, kun risti kannetaan kirkon ovesta sisälle ja tämä matka on saatu päätökseen. Tämä on meidän vihkikirkko. Mä oon asunut tästä olisi 23 vuotta. Mä pyysin sana kunnian tehdä tänne viimeisenä kantaa ristikirkkoon. Todella tunteikas hetki. Sinun ei tarvitse kantaa niitä enää. Anna taakkasi minulle. Sinä et sittenkään kanna ristiä, sillä risti kantaa sinut perille asti, takaisin kotiin.